15 minuuttia, niin aurinko nousee. Kävin tuossa eilen tässä samassa paikassa ja teeriä näkyy kyllä. Yli 10 näin ainakin. Pari tilannettakin oli ja sitten kuivu kasaan vähän tuohon kameran säätämiseen ja ampumapaikan vaihtoon. Olin liian hidas siinä ja ei linnut kestänyt paikalla. Tää meidän kyttäyspaikka on ihan tämmöstä oikein tavallista eteläsuomalaista maalaismaisemaa, eli tämmöstä rikkonaista peltomaisemaa. On tossa hakkuuaukeita ja taimikkoakin lähellä. Lähimpään suohon matkaa ehkä semmonen 1,5 kilometriä, että ei ihan lähellä ole suota. Tiedä sitten mikä tässä paikassa erityisesti vetää niitä puoleensa, kun tässä on ihan samanlaista maastoa ympäriinsä. Että eikä ole lintuja samalla lailla kuin tässä paikassa.
Näin. Saatiin tälle syksyä ensimmäinen teeri alas. Niitä tuli taas 10-15 lintua ja eka tuli akkateeriä, 3 tuohoja. Sitten mä näin, kauempana oli 2 ukkoa puissa koivunlatvassa ja rupesin sinne päin sihtailemaan kameraa ja asetta ja paikka oli taas vähän, tai kulma oli huono, että siinä oli tukki eessä, että mä en ollut ihan varma, että pystyykö siitä ampumaan ihan hyvin ja matka oli 213, näytti etäisyysmittari. No, ne akat tuli tähän näihin viereisiin puihin, niin mä ajattelin, että kyllä ne seuraa sieltä ukot kohta perästä. Ja niinhän siinä kävi, kun kylmäpäisesti odotti. Tulivat tähän näin ja tämä laskeutui sitten ihan sopivasti tuohon tosi matalaan kuuseen hyvälle hollille. Siitä 150 metristä tippautiin. Osuma näyttäisi olevan tuossa kaulan juuressa. Niin kuin pitää. No niin, oli lähettävä vielä teeriä kyttäämään. Tää on itselle viimeinen mahdollinen aamu, kun on mahdollista. Ja keli näyttäisi olevan ainakin optimaalinen tänään. Että eilen oltiin Veran kanssa vielä aamulla ja
vettä oikeastaan tuli koko ajan. Välillä vähän vähemmän ja välillä enemmän. Linnut oli menos olla piilossa, mutta kyllä me sitten yksi akkateri, tai verasin ampui. Yksi akkateri saatiin. Aikaa ruveta valmistelemaan. Pikkasen aikaisemmin olisin voinut tulla vielä, että tuossa kävellessä jo aurinko vähän vilkisteli tuolta, eli oli jo nousemassa. Aika komea auringon nousu olikin. Ei muuta kuin ruveta kahvijuontiin. Hetken päästä mä rupeen suhauttelemaan, niin katsotaan vieläkö ne tälle aamulla ilmestyy paikalle. Sieltä hetki sitten jo suhinaan vastailtiin, että aika kaukana kuulostivat olevan, mutta varmaan on ainakin puoli kilometriä matkaa. Mutta nyt ei hetkeen ole kuulunut mitään, että katsotaan miten tilanne kehittyy. Hyvinkin mahdollista, että kun vähän suhauttelee tässä, niin ilmestyvät tähän. Näin. Näin siinä nyt kävi, että suhauttelin tässä, niin yksinäinen kukkoteeri tuli tuolta takaviistosta ja lensi tuonne 150 metrin päähän maahan. No en mä sitä nähnyt sieltä. Näin vaan, että laskeutui sinne ja pari kertaa suhautin, niin se nousi tuohon matalaan koivuun 100 metrin päähän. Siitähän se sitten oli hyvä tipauttaa. Lähdetään katsoa.
se oli semmonen kanalinnustus syksy, että 4:nä aamuna olin jahdissa ja 3:nä aamuna niistä niin saatiin saalista. Tälle vikalle aamulle oikein komea ukkoteeri. Näyttäisi olevan vanhempi lintu oikein. Siihen on hieno lopettaa tämä teerikausi. Metsojahdithan jatkuu vielä täällä Kanta-Hämeessä joulukuun 10. päivää, mutta saa nähdä kuinka sitä kerkeää sitten metsojahtia.